Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Rautaryhmän iltapuhteeseen. Ja täällä ennakkotiedoista huolimatta ei olekaan Machine Men, vaan joku aivan toinen bändi. Eli Children of Bodom. Janne ja Aleksi, hyvää iltaa. Iltaa, mä oon Vesa. Ultakossa treenailtiin ja just tultiin saunasta ja ollaan vähän niinku cheekaltu silleen uusia riffejä ja niinku arreja ja kaikkea tollasta. Niinku tosi siistiä kamaa. Miten meni matka tänne pääkaupunkiseudulle? Oikein kivasti. perhana, niin. Niin. Nämähän eivät olleet aronneet koko matkalta tuota kolmostietä, että meidän 609D Mercedes-Benz juuttu siinä Hervannan kohdalla juuttu täysin hankeen, mutta se meni joo. sitten sen jälkeen meni ihan hyvin. Selvä. Leikki sikseen. Me ei ole puhuttu ehkä vakavasti puoleen vuoteen, mitä siinä aikana on tapahtunut, nimenomaan Bodomille. No mitä Bodomilla on tapahtunut? Mitäs meillä on tapahtunut? Ei me olla oikeastaan tehty mitään, mutta rundattu. Sit mulla on rundattu ja sit... Hetkinen, rundattiin me sen jälkeen. Sen jälkeen vielä joo. Sen jälkeen me pikkusen rundattiin vielä. Ja sit sen jälkeen vielä pikkusen lisää. Ja sit yksi vielä, mut sit se oli joku siinä. Niin. Nyt on ilmeisesti rundit kumminkin rundattu vähäksi aikaa. Vähäksi aikaa joo, kyllä, näin on. Niin, miten sitä jaksaa? Äijät vetää ehkä tällä hetkellä eniten rundia suomalaisista bändeistä. No se jaksettava. Kisakunto on kohdallaan ja näin poispäin. No, jos rehellisiä ollaan, eihän sitä jaksa sikakaan, mutta... no jos nyt ollaan rehellisiä, niin sehän tietysti menee silleen, että mehän ollaan tietysti aina digattu rundaamisesta aika paljon ja... Siis sä oot? Niin siis joo, anteeksi, niin. No, the royal way. Niin, eli siis anyway, siis se juttu niinku, että niin. Siis no, digataan ottaa livenä, digataan rundata ja ei siinä mitään, mun mielestä se on se isoin, ei edes isoin, vaan se on se pääjuttu tässä koko hommassa. Että jos et sä jaksa rundaa, niin sä voit painua helvettiin saman tien kuin skenestä. Ja jos sä oot semmonen joku valittava pelle, joka sanoo niinku, että okei, et en mä voi tehdä jotain 6 viikkoa putkeen, koska mulla on ikävä jotain. Mitä hetkinen, mulla ei ikävää mitään, paitsi Ollia aina välillä, mutta... Kerkko. Ja Kerkko, sori. Osoittelee sormella just tällä hetkellä. Koska mä oon Esa Machine Manista, mutta siis tosiaan me ollaan aina ollut semmonen bändi, että se rundaaminen on se tärkein aspekti siinä koko hommassa, että ei voi valittaa, hienoja rundeja tehtiin viime vuonna. No miten noin viime vuoden ruundit, tulitteko te toimeen kaikkien bändien kanssa, kenen kanssa veditte, vai oliko jotain? Meillä on aina ollut hirveitä ongelmia, kun me ei tulla kenenkään kanssa toimeen. Me ollaan sellaisia saatanan vittu rokkitähtiä, me vittuillaan kaikille. Varsinkin sulle. Niin, mulle varsinkin. Ja varsinkin sulle. Niin. Kiitos siitä. Ei yhtään mitään, se on alku. Siis me tehtiin... Tää kostetaan, kato. Tän jälkeen. Mut siis kostaa. Me tehtiin kyllä muutama tosi hyvä rundi viime vuonna. Slayerin Unholy-hommat ja... No siis varmaan mun mielestä niinku paras oli, no Unholy ja Lions oli varmaan paras silleen, jos kelaa, no siis se mikä oli Jenkeissä, että okei, no Slayer totta kai, Lamb of God, me ollaan runattu niitä kanssa aikaisemminkin, no hyviä frendejä. Sitten Mastodon, mikä oli uusi tuttavuus, missä oli ehkä pari karakteria, mitkä heittäytyi vähän kummallisiksi välillä, mutta siis... Puhutte Sieninaamiosta? Sieninaamiosta, joo. Okay. Kertokaa lisää tästä. Sieninaamio, no sehän on semmonen kaveri, että se... Siis sen bravuri... Siis sen bravuri on se, että... no niin. No okei, no mä voin jatkaa no siis, mitä se nyt voisi heittää? Siis, no se on semmonen jäbä, että siis se on oikeesti niinku erittäin mukava tyyppi, mut sit jos se saa vähän liikaa sieniä naamioon, niin sit rupeaa tapahtumaan ikäviä asioita. Mä oon nähnyt, kun se ottaa itsensä alasti ja juoksee turvamiehiä karkuun, kun me ollaan keikalla jossain niinku NHL-areenalla, tai siis jossain niinku, vittu mitä sanotaan suomeksi? No jääpaikalla. Niin, jäähallin. Mut niinku suljettu niinku se mihin pääsee ja vaan se on lappu päässä. Niin. Ja sit se niinku juoksi siellä niinku oikeesti niinku security jätkiä karkuun. Ja Sit se niinku yhtäkkiä niinku vaan niinku pysähtyi, sit se kääntyi. Sit se oli wait! Ja sit ne security jätkät, mitä helvettiä.
Sit se väänsi ihan hirveet paskat siihen parkkipaikalle ja painoi helvettiin. Elikkä tää nyt oli siis Mastodon Yhtyeen, Sieninaamio. Mastodon yhtyeen Sieninaamio. Selvä. Onks viime vuoden rundelta mitään muita tällaisia kohokohtia, mitä on jäänyt erityisesti mieleen? Mutta niitä ei voi kyllä sun ohjelmassa kertoa. Kyllä tässä ohjelmassa nimenomaan ne pitää. Et sä niitä missään muuallakaan voi avautua. Ai niin joo. No mitäs niitä nyt on? Niitä on tullut vasta mitä. Köh. No otetaan eka väliin täällä, onks mistään jäänyt paskamaku suuhun? Ei todellakaan. Ei mistään. No vähän suusta ehkä. Niin on. Siis Se nyt on suusta ihan jos loogista. jostain, mutta siis rundit, me ollaan tehty tosi hyviä rundeja. Ei kyllä oikeasti mitään valittamista noista rundihommista. No itse asiassa niinku, mä veikkaan, että niinku pahin paskanmaku, mikä jäi ikinä mistään suuhun, oli se silloin, tosin tää tapahtui joskus vuonna 2001, mutta joka tapauksessa meillä oli siis niinku... Se on jäänyt tosiaan kaivossa. Minkä verran se muuten kuuluu tähän? Se ei kuulu tähän. Ei kuulu. Mä luulen, että se kuuluisi tähän. Okei. Jatketaan. Kerro nyt toki. Ei me nyt voida lopettaa No ei se kesken nyt enää lauseita. jees. No ei se nyt enää jees. Sori, mä mokasin tän. Mun mutsi on aina sanonut, että ei saa jättää asioita kesken ja se varmaan kattoo tätä, niin se on sulle vihane, jos sä et kerro tätä. Niin. Oikeesti vai? Kyllä. Anna Okei. palaa. No mulla meni kyllä vähän fiilikset, mutta jatketaan nyt joka tapauksessa. No okei, kävi näin, että me oltiin Etelä-Amerikan rundella, mikä on muutenkin aina erittäin hienoa toimintaa, kun kaikki toimii siellä niin helvetin hyvin ja kaikki on aina aikataulussa. Sori. Sitten me oltiin Meksikosiitystä matkalla Kolumbiaan, mikä by the way on erittäin hieno maa ja muutenkin turvallinen ja kaunis. Meidän lento sieltä oli myöhässä ja se lento lähti silleen, että sen ilmeisesti piti lähteä 5 aikaa aamulla ja meidän keikka päättyi joskus 2 aikaan aamulla. Sitten me kelattiin silleen, että okei, hei nyt tehdään sieltä keikan jälkeen vaan niin mennään nukkumaan ja yritetään niin herätä sinne lennolle. Ja sitten se tietysti päättyi silleen, että oltiin niin jotkut palvelupaidat päällä longessa ihan hirveässä kännissä, hirveät cowboyhatut päässä ja sitten mentiin lentokentälle ja sitten no eihän me nyt oikeesti, mutta kumminkin. Ja sitten kävi ilmi, että lento oli myöhässä jonkun säähässäkän takia. Lumisateen. Kolumbiassa sitä sattuu. No ei se Kolumbiassa. Pelikaanille Sitähän se turmiin. on 100, joo. No sit, mä sanon, että no lopputulos on se, että me oltiin 36 tuntia valveilla ja me oltiin niinku, meiltä tuli jätetty semmoiseen väliin, mistä sä et pääse niinku joko sinne sen maan puolelle tai niinku toiselle puolelle mihinkä, eli me oltiin niinku liukuhihnalla istumassa 6 tuntia semmoisessa mukavassa väsymys kautta laskuhumalla krapulatilassa. Nonni. Se oli hieno aika ihmisen elämässä kyllä. Selvä. Otetaan tähän väliin muistutus. Meillä on kilpailu, joka pyöriikin jo tuolla. Eli jos Nils Gustafsson soittaisi Machine Manissä, niin mitä hän soittaisi? Tuolta tulee muutama vastaus. Onko teillä jotain omaa mielipidettä, mitä niissä soittaisi Bodomeissa, jos hän olisi teidän? Se pointti, mitä mä nyt haluan tähdentää, on se, että sen nimenomaan ei tarvitse olla mikään soite, mikä liittyy meidän bändiin. Se voi olla mikä tahansa, mutta mikä sen voisi olla? Siis onko sulla jotain hyvää? Turbo Ahdin, kenties. Dude. Sorsa Pilli. Erittäin hyvä. Aika kova. Sorsa Haulikko. Kyllä. Joo. Palkintona Bodomian uutta Melkein lipes, tupla-albumi. Melkein lipes, Joo. mutta ei sentään ihan kokonaan. Pidä sä tätä, niin se pysyy kädessä. Okei. Mutta sulla on toi lasi tossa. Mutta... Eli siinä on palkinto ja sitten meillä on erikoispalkinto parhaalle